Harry Liepman was not a Finnish player. He was more a creative player from Southern Europe with his technique and with his intelligence. That's why he was so successful when he came to the Netherlands. We, even our newspaper, have almost one time a year a story with Jari because the people are awesome. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. Cast a spell on me, you hit me like the sky fell on me, and I decided you look well on me, so let's go somewhere no one else can see you and me. Turn the lights out now, now I'll take you by the hand, hand you another drink, drink it if you can you spend a little time, time is slipping away, away from us, so stay, stay with me. Make you glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came. You glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came. Hän onnistui silloin edellisenkin kerralla, silloin MyPan paidassa vuonna 1992. Nyt MuPSia valmentava Esa Pekonen oli tuon ottelun toinen onnistunut maalintekijä. Nyt liitti Sadikin pudotus taakse. Litmanen pieni siirto itselle ja siitä puolivolleista suoraan aivan Kuopion palloseuran maalin alla nurkkaan. Tästä Hakapään keskityksestä se lähtee. Sadik pudottaa. Siinä on ollut jättänyt Litmasen aivan yksin. Katsokaa Sadikilta, hyvä pudotus. Litmanen pieni haltuunotto itselle reidellä ja siitä lähtee sitten veto, joka yllättää Vilmusen aivan maalimella nurkkaan. Se oli maailmanluokan pelaajalta, maailmanluokan ratkaisu. Ja näin HJK johtaa Suomen Cupin loppuottelua 1-0. Kerta kaikkiaan mahtava puhdas laukaus. Ja just tuo osa-alue tuossa toppareiden edessä, niin se on se alue, mitä nyt niin kuin Litmanen haluaa käyttää hyväksi ja selkeästi pystyy käyttämään hyväksi. Joka 19 vuoden välein hän näköjään haluaa viedä sen pytyn.